tällain ja sit tällain. No niin. Mitä? Tää tuli se. Ole hyvä. Eikö sä syöt kalapiirakkaa? No ei tässä paljon kalaa kun ole. Hyvä kun on piirakkaa vielä. Oi. Kato, ei siinä paljon ole kalaa. Kyllä sitä voi kalapiirakaksi olla. Niin vähän on, että me ei ilman asejalle. Se ei tämmösen. No joo, lähden nyt kun toi ilmaa tuo koko ajan. Sota on mukaan vaan, niin. Meinaakin tulen pelaamaan. Joku taitaa puuttua. Mikä puu? Tätä kaikki. Uus! Tiia, kato! Eikä tiedä, kun se on kuollut. Kuollut, niin en mennyt mättä itkeä. No se on toki juu. Näin on. Joo.